Jumala, rauhaa kaikille rakkaille ystäville, jotka siellä ruudun toisessa päässä seuraa tätä tilaisuutta ja on suuri etuoikeus saada olla jakamassa Jumalan sanaa ja tietysti oma sydämen rukous olisi, että jokaiselle voisi olla jotakin ikään kuin semmoisia hengellisiä eväitä Jumalan sydämeltä ja jos ajatellaan sanajulistushetkeä, niin se on siinä mielessä mielenkiintoinen juttu, että joskus voi olla useita kymmeniä, joskus jopa satoja kuulijoita, mutta sitten kuitenkin julistajalla on vain yksi ainut sanoma, mikä pitäisi saada saarnattua ja siinä tuleekin se pyhän hengen yliluonnollinen puoli, että usein on niin, että kun saa Jumalan sydämeltä jotain puhuttavaa, niin jokainen kokee jossakin vaiheessa puhetta semmoista ravintoa sisäisessä maailmassa ja tulee tunne, että nyt Jumala puhuu tavalla ja toisella. Rukoillaan tähän alkuun ja pyydetään vielä, että Herra saa siunata tämän hetken, kun mennään Jumalan sanan äärelle. Taivaallinen Isä, me kiitetään siitä, että saadaan kokoontua Jeesuksen nimessä sinun pyhien kasvojen eteen. Ja siunaan taivaallinen Isä jokaista katselijaa ja kuuntelijaa ja halutaan Herra rukoilla, että sinun pyhän hengen läsnäolo kaikkialla siellä, missä tilaisuutta seurataan, niin saa välittyä sinne ja ihmiset saa kokea sydämessään, Herra, sinun puhetta ja sinun virvoittavaa vaikutusta. Kiitos, Herra, että vaikka monet yhteiset kokoontumiset on rajoitettu, niin meillä on kuitenkin suuri etuoikeus näin videoiden ja tämmöisten älylaitteiden kautta kokoontua yhteen ja välittää suoratoiston kautta, Herra, kokouksia eri puolille Suomea. Ja voi olla toki ulkomaillakin katsojia, niin me rukoillaan, Herra, että siunaa jokaista. Kiitos, Jeesus, että me saadaan ylistää tässä hetkessä sinua ristin suuremmoisesta työstä. Kiittää tuosta pyhästä verestä, joka vuodatettiin Kolkatan keskimmäisellä ristillä koko maailman syntien edestä. Ja kiitos, Herra, että tänäkin epävarmana aikana niin saamme laittaa kaiken uskomme ja luottamuksemme, Jeesus, sinun ristin työhön. Saamme laittaa uskomme ja luottamuksen tuohon sinun pyhän sovintovereen, joka puhuu tänäkin päivänä meille tuota ihmeellistä sovituksen sanomaa. Ihminen, joka turvautuu Jeesukseen, saa kokea synnit anteeksi, Herra, sinun veresi kautta. Ja rukoilenkin, Herra, että puhdista meitä tässä, kun olemme sinun kasvojesi edessä. Ja puhu meille oman sanasi kautta. Kiitos, Herra, että jäät siunaamaan jokaista rakasta ystävää Jeesuksen nimessä. Aamen. Meillä on tämän kaltainen otsikko tähän iltapäivähetkeen, kun mitä meidän pitäisi nyt tehdä. Ehkä monet miettii, että mistä tuo kysymys ja ajatus tulee. No se liittyy tietysti kiinteästi tähän aikaan, missä me eletään. Monet ehkä mietti 10 kuukautta tai 9 kuukautta sitten, että on semmoinen nopea pyrähdys tämä korona, mutta me ollaan nähty, että se jatkuu edelleen ja tietoa meillä ei ole siitä, milloin se loppuu, mutta me tiedetään, että Jumalalla on kyllä tieto, milloin tuo korona loppuu ja milloin koronaa sen verran taltutetaan, että päästään jälleen palaamaan semmoiseen niin sanottuun normaaliin arkeen. Mutta tätä kysymystä kun mieti, että mitä meidän pitäisi uskovina nyt ihan oikeasti tehdä, niin varmasti mielipiteitä on monia. Toiset ajattelee, että nyt olisi ehkä aika voimakkaasti lähteä liikkeelle ja tehdä valtavasti evankeliumin työtä. Toiset ajattelee ehkä sitä, että nyt on aika pysähtyä ja ottaa rennosti ja nauttia elämästä, kun saa nyt olla ilman hengellisiä tilaisuuksia ja hengellisiä kokouksia. Toisaalta voi olla myös joku uskovien joukko, joka voimakkaasti ajattelee, että nyt on aika pysähtyä. On aika laittaa kaikki sen kaltainen pois, mikä matkaa hidastaa ja vie monella tavalla aikaa ja pysähtyä Jumalan kasvojen eteen. No, mielipiteitä on monia, mutta koitetaan katsoa, löytyisikö Raamatusta ehkä joku sen kaltainen tilanne, joka voisi ehkä viitoittaa meille tietä tämän ajan keskellä ja ehkä rohkaista meitä itse kutakin. Tämä on itse asiassa mielenkiintoinen asia. Eilen kuuntelin erästä saarnaajaveljeä, joka otti puheen alussa tämän asian esille, että me ollaan ajoittain aina vapaissakin suunnissa välillä sanottu näin humoristisesti, että olisi ihan kiva, että sulettaisiin seurakunnan ovet ja keskityttäisiin vaan rukoukseen.
No, jollakin tavalla tähän humoristiseen rukoukseen on tullut sillä tavalla vastaus. Se tuli täysin odottamattomalla tavalla, että seurakunnan ovet suljettiin, mutta mulle tulee se kysymys sydämelle, että ollaanko me toimittu sen mukaan, mitä me silloin aikaisemmin ajateltiin. Ollaanko me kokoonnuttu rukoilemaan ja etsimään Jumalan kasvoja tämän ajan keskellä? Siinä mielessä haastava aika tuossa eräässä rukouksessa kävi jo ilmi, että monet, jotka on joutunut jäämään kotiin, ei ole ehkä päässyt liikenteeseen, on joutunut kokemaan syvää yksinäisyyttä. Ja tämä kaikki on paljastanut määrätellyllä tavalla meidän seurakuntien rakenteellisia ongelmia tai heikkouksia. Ehkä tämän ajan keskellä olisi hyvä vahvistaa yhteyttä vaikkapa puhelimen tai tekstiviestien tai minkä tahansa välityksellä, että semmoinen kokemus siitä, että minua kannetaan, minun puolesta rukoillaan ja minua tuetaan välittys jokaiselle Kristuksen omalle. Mutta Raamatussa eräs tapahtuma on puhutellut itseäni viime päivien aikana. Se löytyy ensimmäisestä kuningasten kirjasta luvusta 17. Raamattu kertoo, että Israelin kansan kuninkaaksi oli vaihtunut tämän niminen mies kuin Ahab. Ja Raamattu kertoo siitä, että Ahab oli mies, joka teki paljon pahaa, mikä oli pahaa Herran silmissä. Ja Raamattu painottaa, että hän teki itse asiassa paljon enemmän pahuutta kuin yksikään hänen edeltäjänsä. Ja sen kautta tuli määrättyjä asioita ja määrätty vitsaus, joka koetteli jokaista Israelin kansalaista. Siellä ei auttanut, vaikka olit rikas, nuori, terve tai sairas, mies, nainen, tumma tai valkoinen. Kaikki joutui kokemaan tämän vitsauksen. Ja luetaan ensimmäistä kuningasten kirjasta luvusta 17 jakeesta 1 tällä tavalla. Tispeläinen Elia, joka oli Gileadin asukkaita, sanoi Ahabille, niin totta kuin Herra, Israelin Jumala elää, hän, jota minä palvelen, näinä vuosina ei tule kastetta eikä sadetta muutoin kuin minun sanani kautta. Tämä oli vitsaus, joka koetteli koko maata, 3,5 vuotta täysin kuivaa aikaa. Ja siellä jokainen ihminen joutui kokemaan tämän vitsauksen todellisuuden. Ajattelee Israel tuossa vaiheessa ja edelleen on maanviljelysvaltio. Paljon piti saada vettä, että saatiin määrättyä tuotantoa, että saatiin pysyä elinkeinossa kiinni. Ja nyt aivan yllättäen tulee vitsaus Jumalan taivaasta. Taivas sulkeutuu, ei tule vettä 3,5 vuoteen. Ja mielenkiintoista on huomioida se, että tämä mies Ahab, joka oli Israelin kuningas, hän oli hetkeä aikaisemmin ottanut itsellensä vaimon nimeltä Iisabel, joka oli siidonilaisia tyttäriä. Hän oli tämmöisen Et-Baalin tytär. Hänen isänsä oli siis Baalin pappi ja hänen isänsä opasti Iisabelia, kuinka Baalia pitää palvoa. Ja tämä avioitumisen seurauksena Ahab, kun menee naimisiin Iisabelin kanssa, hän vaimonsa johtamana alkaa palvomaan Baalia. Baal oli tämmöinen epäjumala, jota kansa palveli. Raamattu itse asiassa kertoo, että Ahab jopa rakensi tälle Baalille alttarin ja temppeli, jossa Baalia käytiin palvomassa. Baal oli foiniikkialainen hedelmällisyyden ja kasvillisuuden jumala, jonka kädessä oli sateen antaminen. Uskomus oli siinä, että Baal on sen kaltainen jumala, että hän määrää, milloin tulee sade. Hän antaa hedelmällisyyden ja kasvillisuuden ajallaan, ja siihen luotettiin. Ja juuri tätä taustaa vasten Elia eräänä päivänä ilmestyy Ahabin kasvojen eteen. Ja hän sanoo nuo mielenkiintoiset sanat, että sadetta ei tule muutoin kuin minun sanastasi. Ja tässä vaiheessa tämä Ahab, joka oli ajatellut, että Baali on nimenomaan sateen jumala, hän oli ajatellut, että tuo mies puhuu ihan puppua hänelle. Hän oli ajatellut, että ei tässä tule mitään ongelmaa, sillä Baal on se, joka sateen antaa ajalla. Mutta tuosta hetkestä lähti liikkeelle Jumalan taivaassa asiat. Kului viikko, kului 2, 3, 4. Ja yhtäkkiä kaikki huomasi, että vettä ei sada. Vettä ei sada. Ja varmasti Ahab tässä hetkessä ymmärtää, että nyt on Jumalan sormi tässä pelissä.
Ja tässä vaiheessa, kun kuivuus koetteli Israelin maata, maa ei tuottanut satoa ja vedensaati oli ongelmallista, niin jokaisen perheen elämää koeteltiin. Se arki, joka oli hetkeä aikaisemmin ollut sen kaltaista, että saatiin vettä sieltä, täältä ja tuolta. Yhtäkkiä kaikki tämä otettiin pois. Ja siellä jokainen ihminen joutui siinä vaiheessa puntaroimaan, miten minä suhtaudun tähän aikaan. Sieltä oltiin ehkä aikaisemmin puhuttu Israelin keskuudessa Israelin Jumalasta. Siitä Jumalasta, joka on luonut maan, luonut kaiken olevaisen. Ja nyt kuitenkin kansan keskuuteen oltiin tuotu Baal, epäjumala, jota palveltiin tuolla temppelissä. Ja nyt tuli tämä kysymys, että missä on minun turvani? Ja jos kun mietin tätä aikaa, niin voin sanoa, että eikö meidän päivinä ole jotain samankaltaista havaittavissa? Meillä ei ole vesipulaa, mutta meillä keskuudessa on näkymätön vihollinen. Tuo vihollinen, joka koskettaa jokaisen ihmisen arkea tavalla tai toisella. Se ei merkkaa, missä asemassa sinä ja minä ollaan. Ollaanko me nuoria tai vanhoja, rikkaita tai köyhiä. Tämä koskettaa meistä ihan jokaista. Ja toivon mukaan tämä aika on pistänyt sinut ja minut miettimään jotain paljon syvällisempää kuin se, mitä silloin normiarjessa mietittiin. Nyt me ollaan tilanteessa, jossa ainut apu on siinä, että tulee jumalallinen ihme. Tulee Jumalan väliintulo tähän asiaan. Ja samalla tavalla kuin tämä pandemia on vaikuttanut koko yhteiskuntaan, koko maailmaa, niin jostain syystä itse uskovaisena ihmisenä on miettinyt monta kertaa omaa hengellistä elämää. On miettinyt niitä uskovaisia ystäviä, jotka kilvoittelee tällä samalla tiellä. Ja on huomannut sen, kun on käynyt keskusteluja, on ollut yhteisiä rukoushetkiä, niin on noussut esiin se, että tämä kaikki on määrätyllä tavalla paljastanut meidän hengellisen elämän pinnallisuuden. Meillä on ollut aikaisemmin mahdollisuus harjoittaa uskoamme. Ollaan saatu kokoontua yhteen. Me ollaan koettu siunausta, rohkaisua ja Jumalan läsnäoloa yhteisissä kokoontumisissa. Ja ajattele se, mitä asioita tuon esille kohta, ne on rikastuttanut meidän hengellistä elämää. Jos me ajatellaan aikaisemmin normaalissa arjessa elämistä, niin me saatiin rakennuspalikoita hengellisistä kirjoista ja niitä saadaan edelleenkin lukea ja ne rohkaisee meitä. Aikaisemmin me saatiin kokoontua joka viikko seurakuntaa yhteiseen sunnuntaan juhlaan, jossa saatiin opetusta. Mutta nyt on monien ihmisten elämästä tämä ulottuvuus on jäänyt pois. Toisaalta me voidaan kyllä YouTubesta valita erilaisia saarnoja, mitä me halutaan kuunnella, mutta se ei kuitenkaan koskaan korvaa sitä fyysistä läsnäoloa, kun me saadaan tulla uskovien yhteyteen. Ja tämä on otettu meiltä pois. Aikaisemmin me saatiin rakentua, kun tultiin kokouksiin, me saatiin esirukouksia. Me saatiin tulla alttarille erilaisten murheiden ja huolien kanssa. Saatiin jakaa elämää ihmisten kanssa ehkä yhteisissä rukouskokouksissa, saatiin kertoa niistä elämän murheista ja elämän tilanteista ja siellä ystävät rukoili meidän puolesta ja me koettiin, että Jumala auttaa. Ja nyt tämäkin on otettu pois. Toki on niitä rohkeita, jotka uskaltaa soittaa toisille ystäville ja pyytää esirukousta. Mutta monien kohdalla, jotka ei ole ehkä tämän sosiaalisen median älylaitteiden äärellä, niin on jäänyt tämä ulottuvuus pois. No aikaisemmin myöskin saatiin rakentua siitä, että me saatiin olla ihmisten, eli uskovien keskellä seurakunnissa. Ja Paavali juuri terotti tätä, että kun te kokoonnutte yhteen, te saatte rakentua yhteisestä uskosta. Mutta nyt tämäkin on otettu pois meiltä. Ja nämä kaikki edellä mainitut asiat on kyllä rikastuttanut meidän hengellistä elämää. Ja nyt kun ne on otettu meiltä pois, niin me ollaan huomattu itse asiassa, että ne oli äärettömän tärkeitä meidän hengellisen kasvun kannalta. Mutta taas toisaalta myös näiden poisjäänti on paljastanut jotain paljon syvempää. Se on paljastanut sen, että me ollaan itseni mukaan lukien, me ollaan oltu muiden hengellisten eväiden varassa.
Nyt kun meiltä on viety pois hengellisten elämän rutiinit, niin me ollaan huomattu, että se oma hengellinen reppu on tyhjä. Eräs uskova veli sanoi, kun se kävi erään toisen veljen kanssa aina Lapissa hiihtämässä, niin hän sanoi, että olkoon nyt sitten vaikka Mattisen toisen nimi, että Matin kanssa on tosi kiva lähteä hiihtämään. Ja kun joku kysyy, että miksi? Siksi kun Matilla on niin älyttömän hyvät eväät aina mukana. Hän sanoi, että kun hän lähtee Matin kanssa hiihtämään, niin ei tarvitse koskaan ottaa omia eväitä mukaan. Ja tässä on jotain samaa. Niin kuin sanoin, nuo edellä mainitut asiat on ollut äärettömän tärkeitä. Mutta nyt tulee se ulottuvuus, että kun nämä on otettu pois meiltä, niin nyt me ollaan ehkä siinä tilassa, että me huomataan se, että me ollaan hengellisesti kohtuullisen köyhiä. Me ei olla osattu valmistautua siinä hyvänä aikana hoitamaan sitä omaa hengellistä elämää. Tuossa automatkalla, kun ajelin Helsinkiin, esitin itselleni kysymyksen ja kysyin itseltäni, että milloin mä olen oikeasti kohdannut Jumalaa sillä tavalla, että mä voin sanoa, että siellä minä kohtasin Herraa. Totta kai kun mä rukoilen, niin Jumala varmasti lähestyy, mutta milloin on konkreettisesti semmoinen hetki, että mä olen saanut yksinäisyydessä kohdata Jumalaa sillä tavalla, että mä olen kokenut, että mun hengellinen reppu on täytetty Jumalan taivaasta annetulla hengellisillä antimilla. Monet meidän aikana tekee sillä tavalla, että ne lukee hyviä hengellisiä kirjoja. Ja ne omistaa sieltä hengellisestä kirjallisuudesta monia hengellisen elämän totuuksia. Ja sitten ne puhuu kuulijoille ja toisille uskoville ikään kuin omina asioina niitä. Vaikka ei Herra ole niitä heille antanut. He on saanut kirjallisuudesta ja se on äärettömän hyvä, mutta mä uskon, että Jumala haluaa sinulle ja minulle vielä tänäkin päivänä antaa jotain henkilökohtaista. Ajattele Laodikean seurakuntaa. Ilmestyskirja 3.17-20 sanoo tällä tavalla. Sinä sanot, että olet rikas, olet rikastunut, etkä tarvitse mitään. Et kuitenkaan tiedä, että juuri sinä olet kurja ja säälittävä, köyhä, sokea ja alaston. Minä neuvon sinua ostamaan minulta tulessa puhdistettua kultaa, että rikastuisit ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi, ja silmävoidetta voidellaksesi silmäsi, että näkisit. Sillä kaikkia niitä, joita rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Ahkeroitse siis ja tee parannus. Mietin eilen tätä asiaa. Että oli sanoma Laodikean seurakunnalle. Mutta samalla jouduin miettimään sitä, että voisiko tässä olla myös sanoma meidän ajan uskoville. Ehkä vuosia sitten me koettiin, että me ollaan hengellisesti kohtuullisen rikkaita. Meillä on hyvät tilat pitää kokouksia. Meillä on hyviä kokouksia, saadaan rukoilla, kohdata Jumalaa ja sillä tavalla. Mutta nyt kun nämä kaikki onkin otettu pois meiltä, niin onkin tullut se tilanne, että me joudutaan toteamaan, että ei me oltukaan niin rikkaita. Itse asiassa me oltiin aika köyhiä. Ja älä vaan ajattele, että mä puhun ainoastaan kuulijoille. Mä puhun näitä samoja asioita itselle. Sillä nämä on ollut mun omalla sydämellä ja on itse joutunut Jumala edessä tutkimaan, mikä mun tila on Jumalan kasvojen edessä. Ajattele seurakunta Laodikea sanoi, että me ollaan rikkaita. Mutta ajattele kuningasten kuningas ja Herrain Herra. Jeesus sanoi jotain musertavaa tuolle seurakunnalle, sillä hän näki tilanteen täysin toisella tavalla. Sinä olet kurja ja säälittävä, köyhä, sokea ja alaston. Ajattelepa vaikka Afganistanissa tai Kiinassa olevia vainottuja uskovia. Millä tavalla he elää todellisuudessa hengellistä elämää. Heillä ei ole ehkä mahdollisuuksia lukea hengellistä kirjallisuutta. Ehkä kaikki uskoon liittyvät kirjat on kielletty. Heillä ei ole mahdollisuutta kuunnella saarnoja. Heillä ei ole mahdollisuutta ehkä kohdata toisia uskovia. Mutta heillä on mahdollisuus kohdata Herraa siellä yksinäisyydessä.
ja uskon, että siellä yksinäisyydessä taivas aukeaa ja heille annetaan rukista leipää Jumalan taivaasta. Siellä pieni ihminen ehkä johonkin pienen paperilappuun on kirjoittanut jonkun raamatun paikan. Ja siellä yksinäisyydessä, kun Pyhä Henki alkaa avaamaan Jumalan sanan totuutta, se rikastuttaa kuule valtavasti hengellistä elämää. Silloin sä et ole kenenkään muiden eväiden varassa, vaan sä voit todeta, että Herra on puhunut mulle. Ja silloin kun Herra puhuu, niin hän puhuu henkilökohtaisesti minulle minun elämään liittyviä asioita. Hän antaa minulle henkilökohtaista apua niissä hetkissä. Ja silloin me ei ollakaan niin paljon toisten eväiden varassa, jotka toki on äärettömän hyviä ja paljon niistä me ollaan saatu, mutta Jumala haluaa antaa meille jotain henkilökohtaista. Ja Herra neuvoi tuota Laodikean seurakuntaa ostamaan kultaa. Jotain sen kaltaista, mikä tulee ainoastaan Jumalalta, joka on ilmaista. Se annetaan ilmaiseksi anovalle. Siellä käskettiin pukeutumaan valkeisiin vaatteisiin. Niihin vaatteisiin, jotka on puhdistettu Kristuksen pyhällä sovintoverellä. Niissä ei ole tahraa eikä mitään ryppyä. Kolmas asia, mitä mestarimme Jeesus sanoi tuolle seurakunnalle. Pyytämään silmävoidetta. Tätä asiaa kun mietin, niin jollakin tavalla ymmärrän sen, että me ei voida nähdä asioita oikealla tavalla, ellei me olla lähellä Herraa. Kuinka usein vanhoja elämänkertakirjoja kun lukee, siellä kerrotaan siitä, kuinka Jumala antoi tuskan sieluista. Me ymmärretään tänä päivänä jokainen, että ihminen on iankaikkinen ihmissielu. Hän viettää joko iankaikkisessa kadotuksessa tai iankaikkisesti Jumalan tykönä taivaassa. Mutta tämäkään todellisuus ei kirkastu sydämen tasolla, ellei me vietetä aikaa Herran kasvojen edessä. Paavali sanoi, että hänellä on jatkuva murhe niiden lihallisten israelilaisten puolesta, jotka on sukua lihan puolesta. Hän sanoi, että hän toivoisi jopa itse olevansa kirottu, että yksikin heistä pelastuisi. Miten tämä oli mahdollista? Uskon, että se liittyi kiinteästi siihen, että hän eli lähellä Herraa. Ja Jumala jakoi omaa sydämen tuskaa noista ihmisistä Paavalille. No mistä me löydetään henkilökohtaisesti tänä päivänä Jeesus? Elia aikana, kun kuivuus kohtasi Israelia, hän joutui tekemään määrättyjä asioita, että hän selviäisi tuosta kuivuuden jaksosta. Ja ehkä tämä ajanjakso, mikä meillä on, me ei tiedetä, kestääkö se 2, 3 vai 4 vuotta. Mutta ehkä tuossa Elian tilanteessa on meille jonkinlaisia suuntaviittoja, mitä meidänkin kannattaisi pyrkiä tekemään. Sillä nyt jos koskaan me tarvitaan Jumalan ilmestymistä, uudistusta, me tarvitaan oikeasti pyhällä hengellä täyttymistä. Me tarvitaan Jumalan voimaa ilmestymistä ja siksi voisi sanoa, että nyt jos koskaan on aika valmistautua tulevaan. Mitä Elia teki tuossa tilanteessa, kun tuli kuivuus maahan? Raamattu kertoo ensimmäinen kuningasten kirja 17:2-3. Sitten Elialle tuli tämä Herran sana. Lähde täältä, mene itään päin, kätkeydy Keritin purolle, joka on Jordanin itäpuolella. Ensimmäinen asia, mitä Elian piti tehdä, oli se, että hän vetäytyi Keritin purolle. Millainen paikka tuo Keritin puro oli? Se oli yksinäisyyden paikka. Se oli paikka, jossa kaikki virikkeet ja ystävät otettiin pois hänen ympäriltään. Se oli paikka, jossa hän ei tiennyt siinä vaiheessa sen jälkeen, mitä Israelin kansan keskuudessa tapahtui. Jos mietin tätä ajatusta ja asiaa, niin ainakin omalle sydämelle tulee se, että kuinka vaikea on hiljentyä tämän kaiken kiireen ja melun keskellä. Kiireen keskellä on äärettömän harvinaista, että Jumala pääsee puhumaan meidän sisäiseen maailmaan.
Ja taas toisaalta tämä aika kaikkine ärsykkeineen pyrkii pitämään huolen siitä, että meidän katse ei kiinnittyisi Jeesukseen ja pysyisi siinä. Uskon, että vasta sitten, kun meidän semmoinen hengellinen köyhyys alkaa paljastumaan, niin sen seurauksena vasta käy se, että Jumala pystyy johdattaa sinut ja minut sinne keritin purolle. Ja tuolla keritin purolla, joka on tämmöinen yksinäisyyden paikka, missä kaikki inhimillisyys on otettu pois, siellä alkutaistelu käydään meissä vanha ja uuden luomuksen välillä. Vanha luomus ei missään tapauksessa halua viettää aikaa yksinäisyydessä. Vanha Aatu ei missään tapauksessa, se tekee kaikkensa, ettei olisi aikaa mennä yksinäisyyteen. Sillä se on sodassa, liitossa synni ja sieluvihollisen kanssa ja se pyrkii kaikin keinoin estämään sen. Jokainen tietää, joka on joskus mennyt hiljaisuuteen, halunnut hiljentyä Jumalan kasvojen eteen, niin siinä kun olet hiljaisuudessa, niin yhtäkkiä sun sisäinen maailma alkaa elämään ihan omaa elämää. Sieltä alkaa nousemaan tekemättömiä töitä. Tulee mieleen, että piti sillekin ystävälle soittaa. Piti lähteä juoksulenkille ja niin edespäin. Ja se kertoo siitä, että täällä on paljon asioita, mitkä sen kaiken kiireen keskellä unohtuu. Jeesuksesta sanotaan, että kun hän aamuisin heräsi varhain, hän vetäytyi vuorelle rukoilemaan. Psalmi 43:5 sanoo, miksi olet masentunut sieluni? Ja miksi olet minussa levoton? Ja psalmin tekijä antaa vastauksen, odota Jumalaa, sillä vielä minä saan kiittää häntä, pelastajani, minun Jumalaani. No toinen asia, mitä Elia teki, sanoo 1 kuningas 17:4, saat juoda purosta ja minä olen käskenyt korppien elättää sinua siellä. Elian piti tyytyä niihin antimiin, jotka Jumala oli hänelle varannut. Siellä ei ollut loisteliaita ruokapöytiä, vaan siellä oli yksinkertaisesti se, että hän sai juoda purosta ja korpit toi todennäköisesti ehkä kuninkaan pöydästä jotain liharieppeitä tai jotain vastaavaa. Nyt jos koskaan on Kristuksen morsiamme riisuuduttava kaikesta muusta turhasta, ja vetäydyttävä sinne keritin purolle, jossa Jumala saa ruokkia meitä uskovia taivaan antimilla. Tuolta Jumalan tarjottimelta tarjotaan edelleen iankaikkista Jumalan sanaa. Ei se maistu aina hyvälle, mutta silloin kun se sana aukeaa, niin voi valtavaa kuinka se virvoittaa ja rikastuttaa sisäistä elämää. Vaikka se olisi yksi Raamatun jae, sen kun Pyhä Henki avaa ja sieltä kirkastaa meille Kristuksen, niin se saattaa muuttaa hetkessä koko tilanteen. Ja uskon, että tuolla purolla, jossa Elia oli, siellä hänen piti kohdata se oma sisäinen maailma, ehkä hengellinen köyhyys, vahvistua omassa Jumala-suhteessaan. Ja tuolla lähteellä, missä Jumala avaa taivasta, siellä sinne hengelliseen köyhyyteen, siellä missä koetaan oma heikkous, oma köyhyys, siellä Jumala henki voi alkaa uskovia voimakkaasti myöskin täyttämään. Ajattele Johannesta Patmoksella ilmestyskirjassa. Hän oli joutunut vainottavaksi Jumalan sanan ja Jeesuksen todistuksen tähden. Hänellä ei ollut siellä seurakuntia, ei todennäköisesti toisia uskoviakaan, mutta hän oli yksin siellä. Ja siellä yksinäisyydessä, sisäinen maailma hiljentyneenä, ehkä kaikki kiireet unohtaneena, hän on siellä ja aivan yllättäen hänen eteensä avautui ilmestys, jonka Kristus antaa. Ja tänä päivänä, ystävät rakkaat, me saadaan lukea ilmestyskirjaa. Sen Johannes sai Patmoksella. Ehkä hän oli riisuttu kaikista ulkoisista pois. Ehkä hän koki olevansa hengellisään ja hengellisesti niin köyhä, että tästä ei tule enää mitään. Mutta siellä Jumala ilmestyy hänelle. Hän saa ilmestyksen siitä, mitä on tulemassa. Elialle sanottiin kolmantena asiana 1 kuningasten kirja
luku 17 ja 9. Nouse ja mene Sarpatiin, joka on Siidonin aluetta, ja asetu sinne asumaan. Minä olen käskenyt erään leskivaimon elättää sinua. Ajattele, että tuo leski oli Sarpatista Pakanai-alueelta. Sieltä alueelta, mistä tämä Iisebel oli, siellä palvottiin baaleja ja siellä oli monella tavalla jumalaton meno. Ja sinne Elia lähetettiin. Ja siellä hän sai kokea Jumalan palvelijattaren yliluonnollista huolenpitoa. Ja kun on miettinyt tätä asiaa, niin jotenkin tulee sellainen tuntu, että meillä on usein se ongelma siinä, että me nähdään ainoastaan eteemme ja pikkusen siitä pitemmälle. Me usein nähdään omat joukkomme, kuinka meidän keskuudessa on ihmisiä, jotka on uskossa. Mutta ehkä Jumala tämän kaiken ajan keskellä, missä me ollaan, meidät on viety sinne Pakanain alueelle katsomaan niitä muita uskovia ja ymmärtämään, että tuollakin on uskovia. Tuonkin seurakunnan keskellä on uskovia, tuollakin on uskovia. Ja nähdä se koko valtava rikkaus ja laajuus, kuinka paljon meitä kuitenkin loppuviimein on, jotka ollaan uskossa Jeesukseen. Hakkaaja-aikana taivas pidätti sateen, koska jokainen juoksi oman huoneensa hyväksi ja Herran huone oli raunioina. Voisiko olla, että meidän aikana tämä näkyy juuri siinä, että me korostetaan esimerkiksi sitä omaa hengellistä liikettä, eikä voida nähdä muita herätysliikkeitä sen kaltaisena, että Jumala voisi siellä toimia. Eräs vanha ystävä, joka sai olla mukana eräässä liikehdinnässä, hän sanoi, että kun ihmisiä tuli uskoa, niin silloin ei enää katsottu muiden virheisiin, vaan silloin nähtiin myöskin omat virheet. Ehkä Jumala haluaa tämän hiljaisuuden keskellä vahvistaa uskovien rintamaa koko Suomen Siionissa. Näkemään se moninaisuus ja se rikkaus, että me ollaan yksi kokonainen Kristuksen seurakunta, joka kerran kokoontuu kirkkaudessa yhteen ylistämään ja palvomaan Jeesusta. Jeesuksen oma rukous oli tähän aiheeseen liittyen, että he kaikki olisivat yhtä. Joku viisas on sanonut, että samassa määrin kuin kristityt epäonnistuu keskinäisen rakkauden osoittamisessa, samalla tavoin maailma kieltäytyy uskomasta heihin ja heidän kristillisyyteensä. Saakoon tämä aika olla yhdistämässä, vahvistamassa yhteisiä rivejä? Neljäs asia, mikä Elia joutui kohtaamaan. Jakeessa 17 sanotaan, näiden tapahtumien jälkeen talon emännän poika sairastui. Pojan sairaus paheni niin vaikeaksi, että hän lopulta lakkasi hengittämästä. Silloin nainen sanoi Elialle, mitä minulla on sinun kanssani tekemistä, Jumalan mies? Sinä olet tullut minun luokseni tuomaan esiin pahat tekoni ja tuottamaan pojalleni kuoleman. Tämän keskellä uskon, että Jumala haluaa antaa meille näyn kuoleman todellisuudesta. Joku ehkä miettii, miksi. Siksi, että me alettaisiin ystävät rakkaat rukoilemaan kuolemattomien ihmissielujen puolesta. Raamattu sanoi, että Jumalalle ei ole mieleen jumalattomien kuolema. Leonard Ravenhill sanoi aikanaan, että esirukoustuskan puuttuminen estää herätyksen. Tämä aika on tuonut kuoleman todellisuuden meidän näköpiiriin. Vaikka Suomessa ei ole hirveästi kuollut, mutta maailmalla on ja uutiset kertoo jatkuvasti kuolonuhreista. Ja vaikka se on ehkä sellainen negatiivinen viesti, sillä tulee negatiivinen ajatus ja asenne tässä maailmassa, mutta meidän pitäisi uskovina vaan herättää meitä siihen, että se on myöskin hälytyshuuto meille alkaa rukoilla ihmisten sielujen puolesta. Eräs nainen aikanaan näki semmoisen näyn, että hänen naapuritaloon tuli hautajaissaattue ja oli hautajaistilaisuus, missä arkku laskettiin maan alle. Ja siinä näyssä hän kuulee äänen, jossa sanotaan, että tuossa vaiheessa ratkaisun teko on liian myöhäistä. Ja hän meni sitten naapureiden luo ja kertoi tästä asiasta. Hän kertoi heille Jeesuksesta ja kertoi, että hän näki tämän kaltaisen näyn ja muistutti tätä perhettä, että muistakaa, että silloin et voi kääntyä enää Jeesuksen puoleen. Hän sanoi, että vain tässä ajassa voi saada syntejä anteeksi. Ja pari viikkoa tästä eteenpäin kävi niin, että perheen isäntä kuoli ja silloin tuli nämä hautajaiset. Mutta oli Jumalan hälytyshuuto ja ikään kuin viimeinen varoitus, että nyt on aika laittaa asiat kuntoon.
Roomalaiskirje 9.1. Minä sanon totuuden Kristuksessa, en valehtele. Sen todistaa minulle oma tuntoni Pyhässä Hengessä, että minulla on suuri murhe ja jatkuva tuska sydämessäni. Minä soisin itse olevani kirottu pois Kristuksesta veljieni hyväksi, jotka ovat sukulaisia lihan puolesta. Paavalilla oli tuska ihmissieluista. Ystävät, me tarvitaan. Raamattu kertoo, että lapsi on tullut kohdun suulle, mutta ei ole voimaa synnyttää. Kun ihminen pelastuu, niin usein siellä taustalla on totta kai Jumala etsikkoaika, mutta myös päämäärätietoinen ja voimallinen esirukous. Ja siellä Jumalan läheisyydessä, siellä Jumalan läsnäolossa voidaan saada Pyhän Hengen kautta tuska sisäiseen maailmaan, että ihmissielut pelastus. Ja niin kuin painotan näitä asioita, niin ne ei ole semmoisia lihanpuristuksia minusta, että minä nyt alan tekemään näitä. Vaan nöyrästi tunnustaa, että Jumala, ellet sinä anna, ei minusta voi tulla tämän kaltaista. Ensimmäinen kuningasten kirja 18.32 sanoo, Elia rakensi kivistä alttarin Herran nimelle ja kaivoi sen ympärille ojan, johon olisi mahtunut 2 sean mittaa jyviä. Hän latoi puut, paloitteli sonnimullikan ja pani kappaleet puiden päälle. Vastaa minulle, Herra, vastaa minulle, jotta tämä kansa tietäisi, että sinä, Herra, olet Jumala ja että sinä käännät heidän sydämensä takaisin puoleesi. Silloin Herran tuli iski alas ja kulutti polttouhrin sekä puut, kivet ja mullan ja nuoli veden, joka oli ojassa. Kun koko kansa tämän näki, kaikki heittäytyivät kasvolleen ja sanoivat, Herra on Jumala, Herra on Jumala. Viidentenä asiana tapahtui uhrin antaminen Herralle. Kun me nähdään tätä kaikkea ympärillä, voidaanko me olla uskomina edelleen sitä mieltä, että meidän elämät kuuluu meille? Eikö tämä aika tarvitse sydämiä, jotka antautuu ehdoitta Herran palvelukseen? Muista, että kerran kun me siirrytään kirkkauteen, kukaan meistä ei murehdi sitä, että minä silloin rukoilin sen ja sen ihmisen puolesta. Kukaan ei silloin murehdi sitä, että minä kävin silloin todistamassa. Vaan uskon, että murhe tulee siitä, että mä tein niin vähän asioita Herralle. Ja siksi uskon, että Jumala haluaa tämän kaiken keskellä viedä meitä sinne keritin purolle, missä saa tapahtua se, että minä luovutan oman elämäni ehdoitta Jumalan valtakunnan käyttöön. Enkä tarkoita tässä sitä, että sinä ja minä ollaan jatkuvasti kadulla todistelemassa, vaan Jumala osoittaa sen paikan meille, missä hän haluaa meitä käyttää. Ehkä Jumala haluaa käyttää sua rinnalla kulkijana. Ehkä Jumala haluaa käyttää sua vanhustyössä. Mutta se ei ole mahdollista, ellei me olla valmiita antamaan elämäämme hänelle elävänä uhrina, hänen palvelukseen. En tarkoita sitä, etteikö sielu pelastu, kun hän saa synnit anteeksi Jeesukselta. Mutta voin sanoa, että rikkaan hengellisen elämän salaisuus on myös se, että me saadaan palvella Herraa sillä paikalla, minkä hän meille osoittaa. Ja tuolla uhriantamisen tiellä Jumalan tuli iski taivaasta. Siihen kun uhri annetaan alttarille, siihen tulee ystävät rakkaat Jumalan voima. Jumalan voimaa me ei tarvita sohvalla istumiseen. Jumalan voimaa me ei tarvita oman tahdon tiellä kulkemiseen. Vaan samalla tavalla kun tuo uhri laitettiin alttarille, niin siihen lankesi Jumalan tuli. Ehkä tämä aika on ollut sinulle ja minulle avaamassa meidän hengellisen elämän todellisuutta, sitä köyhyyttä. Itse ainakin olen huomannut, että semmoinen velttous on hirveän helppo olla semmoinen veltto hengellisesti. On helppo heittäytyä sohvalle, että on nyt niin väsyttävää, on niin raskasta, että kyllä Herra antaa nukkuessaankin. Varmasti näin, mutta ymmärrä ystävä rakas, että me käydään jatkuvasti hengellistä sotaa. Meissä taistelee 2 voimaa. Vanha Aatu ja se uusi luomus. Ja joskus pitää tehdä ystävät päätöksiä, jotka ei ole lihalle mieluisia. Laittaa pois niitä ehkä jopa oikeutettujakin asioita. Ajattelen nyt, että monella
uskovalla on tullut viikossa ehkä 4-5 tuntia luppuaikaa sen tähden, että ei päästä rukouskokouksiin eikä sunnuntaikokouksiin. Mutta ollaanko me se 4-5 tuntia käytetty Herran etsintään kotona? Ei olla ehkä. Ja ehkä olisi aika muuttaa kurssia. Ottaa vaikkapa keskiviikkona tai torstaina, tiistaina, milloin on rukouskokouksia ollut. Vetäytyä kotona rukoilemaan erilaisten asioiden puolesta, kohtaamaan Herraa. Ehkä sunnuntai-kokouksia et ole päässyt osallistumaan. Ehkä se aika on mennyt jossain kivassa viihdykkeessä, joka ei sinällään ehkä ole väärää. Mutta sä oot huomannut sen kaiken keskellä, että se aika, mikä nyt tarjotaan Herran kohtaamiseen, valuu kuin tiimalasi hiekka hukkaa. Ja tämä on ollut ainakin itselle semmoinen herätyshuuto, että haloo Teppo, mitä sä teet sillä ajalla, joka nyt tarjotaan sulle? Ja on joutunut tekemään kurssin korjaamista. Onko Jumala tyytyväinen mun hengelliseen elämään? Me halutaan Jumalalta kaikki, mitä on mahdollista. Me halutaan Jumalalta sitä, tätä ja tuota. Ja usein Jumala antaa. Mutta usein myös Jumala antaa kaikkea sitä, mitä me tarvitaan. Mutta silloin taustalla on se, että me ollaan myös valmiit antamaan hänelle kaikki. Pekka Simojoen tuttu laulu, äärettömän syvällinen sanoma. Anna kaikki tai ei mitään, se on hintana elämän. Anna peliin koko pieni sydän, saat itse paljon enemmän. Anna kaikki tai ei mitään, älä taakse jää katsomaan, kun on tullut aika nousta Jeesusta seuraamaan. Mitä tapahtui sen jälkeen, kun uhri oli annettu? Tuli taivaasta tuli. Ja sen jälkeen Raamatussa sanotaan, Elia sanoi Ahabille, nouse, syö ja juo, sillä sateen kohina kuuluu. Nyt tuli se sade, jota kansa oli janonnut 3,5 vuotta. Ystävät, me kaivataan varmasti hengensadetta Jumalan taivaasta. Tuossa automatkalla kun tuli, niin se on jossakin yhteydessä se laulu, jossa lauletaan, että tahdon nähdä voiman sen, joka muuttaa ihmisen. Ja kun me puhutaan tästä Jumalan voimasta, Jumalan ilmestymisestä, silloin ei ole kyse siitä, että joku ihminen tekee jotain, vaan se, että Jumalan pyhä henki saa tehdä ihmissydämessä työtä. Ja mikä ystävät olisi sen siunatumpaa kuin se, että me löydettäisiin jälleen palava rukouksen tie. Löydettäisiin jälleen se tie, jossa alttarilla Jumala kohtaa meitä, täyttää pyhällä hengellä ja osoittaa meille oman paikkamme. Antaa ehkä esirukoustaakkaa iankaikkisten sielujen puolesta. Tuo Israelin kansa oli janonnut luonnollista sadetta 3 vuotta. Mutta mä uskon, että meillä uskovilla ei ole nyt luonnollisen sateen jano, vaan on jano hengellisen sateen puolesta. Se, että Jumala saa oikeasti kastella Suomenkin kansaa, saa ilmestyä yksilöuskovien elämässä. Ajoittain kuulee, kun puhutaan herätyksestä, mutta vielä mitään ei näy. Mutta mä uskon siihen yksinkertaiseen evankeliumin julistamiseen, jossa ihmisiä pelastuu yksitelle erilaisista elämäntilanteista. Ja siihen Jumala haluaa valjastaa sinua ja minua. Ja nyt on ystävät rakkaat aika kohdata Herraa. Uskon, että jos tämä tapahtuu meille omille, se mitä on edellä maininnut, niin siinä on mahdollisuuksia, että Jumala saa ystävät rakkaat ilmestyä. Se, lähteekö korona pois, en osaa ottaa siihen kantaa, mutta se, että ihmissielu ja ystävät rakkaat alkaisi pelastumaan. Edelleen on ystävät evankeliumi aika. Vielä on aika julistaa evankeliumia, kertoa ihmisille tätä pelastussanomaa. Loppuna yhteenvetona, mitä meidän ystävät pitäisi nyt tehdä? Vetäydy yksinäisyyteen. Jumalan kohtaaminen muuttaa kaiken, vaikka tilanteet ei muutu. Niin sinä voit Jumalan avulla nousta niiden olosuhteiden yläpuolelle. Ja siellä yksinäisyydessä sinä saat Jumalalta toimintaohjeita, niin kuin sai Elia. Toinen asia, syö ja juo sitä, mitä Herra sinulle keritinpurolla tarjoaa. Se voi olla niin, että siellä pitää olla hiljaa.
se voi olla, että siellä joku raamatun paikka alkaa puhuttelemaan, mutta se ei heti aukea. Mutta siellä joka tapauksessa ennemmin tai myöhemmin sun hengellistä eväsreppua tullaan täyttämään runsain mitoin. Kolmas asia, siunaa kaikkia uskovia. Suurin siunaus on siinä, että meitä on monenlaisia uskovia. Eräs veli kertoi, kun hän kerran meni erääseen tilanteeseen, niin siellä oli uskovia. Mutta yhtäkkiä paikalle saapui eri yhteyksistä eräs uskoveli ja hän ajatteli, että voiko tuollakin olla uskovia ihmisiä. Ja yhtäkkiä hän näkee ilmestyksen kahdesta veljestä, jotka molemmat tulee eri yhteyksistä samalle tielle. Ja päätepiste on se sama paikka, mikä heitä yhdisti. Ja se oli Jeesuksen ristintyö. Se yhdistää meitä uskovia. Jeesuksen voimallinen pelastusteko Golgatan keskimmäisellä ristillä. Syntimme me ollaan saatu kaikki anteeksi tuon saman veren kautta, joka vuodatettiin Golgatalla. Neljäs asia, muista, että ihminen kuoltuansa elää iankaikkisesti joko taivaassa tai helvetissä. Tässä lähiaikoina mun läheltä on siirtynyt kaksi ihmistä iankaikkisuuteen. Nuo tilanteet on muistuttanut siitä, että meistä lähtee kerran jokainen. Ja sen jälkeen, kun ihminen lähtee, hän ei koskaan palaa. Se, miten ihminen on suhtautunut Jeesukseen tässä ajassa, ratkaisee tuo ihmisen kohtalo. Ajattele, että sulla ja mulla on suuret määrät naapureita, työtovereita. Heistä jokainen kerran joutuu astumaan rajan toiselle puolelle. Rukoillaan, että Jumala saa antaa meille viisautta, rohkeutta kertoa heille Jeesuksesta. Viides asia, anna itsesi elävänä uhrina Jumalalle tätä aikaa varten. Muista, että sinä ja minä eletään ainoastaan kerran. Meidänkin vuoro tulee kerran lähteä ja me ei koskaan palata. Sulle ja mulla on tämä yksi elämä. Ja siksi kun meillä nyt on tämä yksi elämä, niin eletään ystävät rakkaat se täysillä Jeesukselle. Rukoillaan. Taivaallinen Isä, me kiitetään sua tästä iltapäivähetkestä, että ollaan saatu olla sinun pyhien kasvojen edessä. Olla Jumalan sanan lähteellä pohtimassa, tutkimassa, että mitä Herra meidän pitäisi tehdä tämän ajan keskellä. Kiitos taivaallinen Isä siitä, että vaikka meillä on tämä aika, mitä me ei inhimillisesti toivottaisi, niin kuitenkin Herra me uskotaan, että sinä oot voimallinen tämän kaiken ajan keskellä puhumaan meille. Sinä haluat uudistaa ja puhdistaa Kristuksen morsianta. Haluat kutsua sen sinne keritinpuron varrelle, jossa on Herra ehkä kuivaa, mutta kuitenkin siellä on hengellistä evästä tarjolla. Kiitos Jeesus, että annat meille oikein semmoisen kutsun sisäiseen maailmaan nyt tämän kaiken ajan keskellä. Herra laittaa semmoista elämän rutinoitumista oikeaan järjestykseen. Kaikki se, mikä on vähemmän tärkeää, ota Jeesus pois. Ja anna tilalle sitä, mikä on sitä todella tärkeää, sinun kohtaamista. Herra, rukoile oikein, niin kuin täällä Suomessakin on semmoinen ehkä uneliaisuus hengellisessä mielessä, on semmoinen hengellinen flekmaattisuus, niin Jeesus, tule poistamaan ja uudista meistä. Tee Herra meistä semmoinen palava uskovien joukko, että saamme täyttyä sinun hengelläsi. Saamme Herra antaa elämämme elävänä uhrina sinulle. Ja kiitos Herra, että vaikka jokainen meistä on hyvin vajaavainen, niin me tarvitaan todella Kristus sinun kohtaamista. Tarvitaan Herra jotain sen kaltaista, mitä vuosikymmeniä sitten oli Herra erilaisissa yhteyksissä, kun sinä sait ilmestyä. Silloin elettiin Herra täysillä sinulle. Pantiin kaikki tuo yhden kortin varaa, että Jeesus on todellinen ja minä haluan seurata Jeesusta ja antaa koko elämäni elävänä uhrina Herra sinulle. Siunaa jokaista ystävää siellä vastaanottimien ääressä ja jos Herra siellä on ystäviä, jotka on sillä paikalla, että haluaa Herra elämänsä luovuttaa elävänä uhrina sinun palvelukseen, on valmis käymään tuon saman tien, jonka Elia kävi, niin Herra, sinä tiedät jokaisen ystävän siellä kotivastaanottimien ääressä. Kiitos Jeesus, että sinä noteraat jokaisen ystävän. Kohtaa jokaista ystävää tässä hetkessä.
Kiitos, että vahvistat niitä, Herra, jotka haluaa todella lähteä, Herra, tälle tielle. Haluaa lähteä, Herra, itsensä kuolemisen tielle. Sille tielle, jossa halutaan todella laittaa kaikki, Jeesus, sinun varasi. Kiitos, että siunaat jokaista kuulijaa. Siunaa, Herra, meitäkin täällä paikalla olijoita ja kohtaa. Ja anna, Herra, meille todella hätä hukkuvista sieluista. Niistä ihmisistä, jotka, Herra, kerran siirtyy rajan toiselle puolelle. Että saisimme nähdä, Herra, suuren valkopukusten joukon kerran sinun valtakunnassasi. Kiitos, että jäät siunaamaan meitä jokaista Jeesuksen rakkaassa nimessä. Aamen.